Tarvitsetko sovellusta, jonka avulla voit muokata mobiililaitteella ottamiasi kuvia nopeasti, kätevästi ja tietenkin mobiilisti? Yksi tällainen on Photogene. Voit muokata kuvia, jotka olet tallentanut kameran rullaan, tai ottaa kuvan suoraan avatessasi sovelluksen. Paina Edit New Photo valitaksesi haluamasi kuvan kameran rullasta. Kuva ilmestyy muokkausruudulle ja voit aloittaa sen tuunaamisen. Saksitoiminnolla voit rajata kuvaasi vain oleellisimmat asiat. Valitse koskettamalla haluamasi alue ja paina Crop. Nuolivalikossa voit käännellä kuvaa eri suuntiin tai kääntää sen vaikkapa peilikuvaksi. Suppilo eli filter-valikosta löydät lukuisia vaihtoehtoja, joiden avulla voit tehdä kuvastasi eri tyylisen. Sharpen käsky tarkentaa kuvasi, mikä on monesti hyvä asia työn tohinnassa otettujen mobiilikuvien kanssa. Voit myös käsitellä ihmisten kuvia niin, ettei kasvoja tunnisteta. Värivalikossa voit muuttaa kuvien värisuhteita. Tähtivalikko on hauskin, sillä siellä voit lisätä kuvaan tekstiä ja puhekuplia. Paina sormesi haluamaasi puhekuplamalliin, pidä kiinni ja vedä se haluamaasi kohtaan kuvassa. Napauta kuplaa sormella 2 kertaa lyhyesti, niin pääset kirjoittamaan viestin. Sitten kirjoita tekstiä ja paina Done. Koskettamalla kuplaa voit muokata sen sijaintia kuvassa. Neliövalikosta löydät kehyksiä kuvallesi. Kaikkia valikkoja voit liuuttaa sormella vasemmalle, niin löydät enemmän vaihtoehtoja. Kehysvalikon alla olevilla nuolilla voit pyyhkiä tai tehdä uudestaan haluamasi toimenpiteet. Viimeisestä merkistä pääset tallennus- ja jakamistilaan. Nyt voit tallentaa kuvan kameran rullaan, säätää sen resoluutiota, jakaa kuvan sosiaalisessa mediassa tai sähköpostilla sekä aloittaa uuden kuvan muokkaamisen. Muokkaamiasi kuvia voit sitten käyttää vaikka sarjakuvissa, Sonic Pix-kuvaesityksissä, kuten tämä, tai iMovie-elokuvissa. Ja kaikki tämä mobiilisti toimien.